Täti on varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Eli... Kumpi johtaa? Eikä tää niin vakavaa oo. No, mennään silleen kollektiivisesti. Johda sä vaan, Henksi, jos sä haluat, koska... Siis mulla on ihan turha johtaa, kun sinne siitä ei tuu mitään. Mut sä joudut keskustelemaan, koska sulla näkyy noi tekstit toisin kuin Henksillä. Okei, sovitaan, että mä keskustelen ja Henksi hoittaa sen niinku pään tavallaan. Tai siis vähän koko ajan rikon sun niitä sääntöjä, mitä sä ajattelet, mutta tuota niinku... Okei. Kokeillaan sitten. Kun mä hyppään ikkunasta ja mä teen itsemurhan, niin se on niinku on taktinen valinta. Sovitaan niin. Eli Lucky Moneyin ensiksi vai? Ahaa, sä oot nyt oikeesti pummi. Katos. Miten, sait sä sen ihan lennosta vaihdettua? Mä vaihdasin tuossa äskeisessä tasossa. Joo, player setup niin. Ja mä oon siivoja. Joku tommonen. Lucky Money. Ui, kun niitä oli... Oliko tää lapsi vai oliko tämähän niinku... Louis Pan. Voi. Peno. Vaihdetaan nopeasti tasoa ennen kuin se tekee mitään harkitsematonta. Tämä muuten... Hello! Tämä ei ole lapsi, mutta... No okei, okay, se on vaikeani. Kompas. Onks toi kans older bum vai? Joo, taitaa on nyt. Mitä vittua? Se näki flyppenin. Voi vittu. Ei! Mistä toi spawnaa niinku noin lähelle? Tota, mä vaan käännyin katsomaan, niin joo. Mä en vittu. Tässä on vaihto. Tänne näin. Älkää luutakoon mun ruumista, älkää luutakoon! Tota... Ei. Se on kadonnut. No, missä se on? Ei varo, sieltä tulee. Missä on mun ruumi? Se on kadonnut. Joo, se katos niinku sähdä... No vittu, sinne meni kaikki, saatana sit. Se miekka on kyllä tärkein. Hello. Mä kaikki meni sinne. Kyllähän jokaisella pummilla pitää röykiä kaikki. Yes. Alright. Mennään vaan. No niin. Minä olin ehkä vähän liipasin herkkiä sen pienen invaasion takia täällä. Okei. Okay. Tuolla varuilla, ettei ne rupea kaikki ampumaan. I'm not your type. Look, I was here first. Huh. Shen told me himself. If there's a job, I get it. What kind of job? Just back off. I got fired at the quick stop next door, without giving them warning, and I need a cash. Tough luck. Yeah, well, but I'm gonna get them back. And I'm logging into their computer. It's management. Password, code 324. Well, late nights. I'm gonna stick it there and trash all their records. What's a quick stop cashier doing and working it. Yeah. Mielenkiintoista. Okay. Good evening. Hello there. Sorry to bother you. Have a pleasant evening. Okay. Miten menitte? Miten menitte? Me varmaan täällä ylhäällä näin tota... Varmaan joo ylhäällä, mä tunnen tosta. Menkää vaan jompikumpi juttelee noille just. Ai niin, ne on täällä baarissa. My good friend,
Let me express my gratitude. A bottle of wine on me. Yum Sing. Yeah. This is my club. Let me give you one of our better wines. An imported vintage from Napa Valley. Have another Napa drink? Valley. Don't mind if I do. As you were saying? Well, women back home... Are you trying to be funny? You see, my class... Well, in the US, either you have nothing or you have everything. And the women of my class, well, they're spoiled. Whereas your daughter... See, she's the perfect example. Wooden chopsticks. Yes, good, that's very good. Exactly. And that's why she understands the important things. Food, shelter, a good life. That's a very nice watch. Katsokaa tän, tän tota niin. So kind of. Mikä tän tyypin nimi on? A gift from my mother, actually. Oh, sure. Hard drink. My needles. Shmooma. Experiment. I like it. Let's do that what? Nolla kuus... kaks... kaheksan... Alright. Sä teet toi niinku... Sa... Ah, täällä on vielä... Visual. Unidentified target lock. Oi, oi, oi. Sieltä tulee toinen nurkan takaa. Mä otan oman mini. Hyvin toimittu. Nice. Hyvää työtä, pojat. Sihteeri on tuolla vielä. Mä lopun nyt ja ammukset tosta. Sihteeri pitää tappaa myös. Tää on tää Imperiumi-signaali taas. Joo. Eli mihinkäs kakkoskerrokseen meidän piti mennä? Joo vai? Mäpäs vilkasen mitä täällä oli tota... Oliks täällä jotain hakkeroita vaan? Onhan tässä nää turvallisuusjärjestelmät. Pitäisikö ne hakkeroida? Aika heikko meikäläinen ilmeisesti. Saat perää pummilla. Ja muistakaa, että F3:sta saa edelleenkin päälle ton... on noin luotisuojat kybernetiikan. F9:stä parantaa... tänne on tullut vähän uusia taas. Joo. Jees, sitten... Sitten pitäis tietää toi... hissin koodi. Ai se oli, se pitäis... Kun se jättää... Se pitäis olla tossa nautselissa. Joo, se on pyyhkiytynyt. Katso netistä. Yes. Sä flippena. Uh-oh. Ais! Sinne vaan kutia. Vielä mikä tulee... Voi jo. Mikä toi jo? Mikä vittu toi jo? Ah! Nice. Tuhatta. Oh, oh shit.
Joo, mennään vaan silleen, että Gepkani edellä. Jep. Sitten me tullaan täällä taempana. Selvästi tosta ylhäältä pääsi kans sinne. Tästä voi avata sen... Aha. Tuon salakäytävä ainakin. Ahaa. Mä voin hakkeroida tietysti tämän. Erinomainen. Oh! Varokaa sulla, Tinko. Toinen, kommando. Puti. Ei vitun vittu. Niin siis... Joo. Miksi mä oon näin heikko? Mitä tulee? Tulee ihan kunno... We're gonna need some reinforcements. Onko se varmaan, että sulla on pummin kestävyys? Onko se onko sit sen, onko se syy? Mä vaan ajattelen ääneen. Matrix-käytävä. On valvonta. Onko ne valvontakamerat? Oh. Joo, onkaan varovaisia niiden kanssa. Kääntyy justis. Ei kun tää on tää paikka. Level 2 access on tuolla oikealla. Oikealla joo. Sinne siis. Kuka vedetä sen lähellä? Joo, siellä vartija alhaalla. Mulla on stealth-pistooli, onks tää tota äänetön siis? Se on aika hyvä. Se on tosi äänetön. Tuolla, joo, tuolla alhaalla on toi... Vasemmalla vartija hissin oven. Woman in black huomas meidät toi vartija. Tulee. Hyvä. Nice. Täällä olisi security keypad. Taisi tulla ääni muuten. Sua ammutaan tuolta alhaalta. 55655. Rami, sua ammutaan tuolta alhaalta. Tää ylös vai jaa? Varmaan ylös. Alas. Ei ku alle. Mitä sä? Alas. No niin, eli täällä on, meillä on Dentoni ja Dentoni. There is a device in here called a universal constructor. It is one of the only two devices in the world capable of producing the nanomechanical virus called the Grey Death. I require you to destroy it. Use the code 525. Didalussio. Niin, siitä arvauksia otetaan vastaan. Mennään tän. Okei. Okay. Se on joku, joka me ollaan tavattu. Ilmeisesti. Look for a computer terminal somewhere in Revel 2 lab. If you find it, I can upload the data I need through your info link. Not to self, I'll test on emergency doors. 768 door seal code. Eikö joo, mennään vaan. Joo, tonne alas. Katsokaa, siinä oli oikeesti tämmönen silta. Haa, aivan. Ottakaa se hetki. Siellä muuten on mekkejä. Tulla Gepkaniin vielä. Yksi. Okei, okay, onks... Oh no. Mä ehdotan, että me ei jäädä kiinni. Joo. Miks
pistellä panssarin heattiammuksia tohon... tohon aurikkoon. Ei, mulla ei mitään. Ei. Tää semmosia aina olla. List of ammo. Sabot. Buckshot. Mitä noin? Okei. Sabot. Pärjäisikö niillä? No, ei oikein muuta. Mulla on muutama lami, mutta se on... ja scramble-granaatteja. Noiden ohi voi hiipiä. Voi yrittää. Tuossa on muuten... Ups. Laittakaa luoti noin suojat päälle vaan. Mä katon tota shotgunilla tota... Ei kun jaa, siinä on tommonen... Siinä on tommonen security... tommonen... laser. Mä luulen, että ne aktivoituu, jos tosta menee. Mulla on scramble-granaatteja 2 kappaletta. Niin, niin... just siihen, missä toi... sä oot. Niin, okay. Niin... mähän voisin viskoa niitä tohon noin ja kattoo, että jos se tota noin niinku häiritsis noita kahta robotteja ja laseria. Onks muita ideoita? Oppa. Mehän voidaan etsiä joku ilmastointikanava tonne tai... en tiedä. Täällä on myös tota... elektroni tämmönen paneeli, josta voi koittaa bypassa, että... No mä voisin bypassa, tässä on helppoa. 3 tuulia. Tää edistyneitä taitoja. Noni. Noniin. Siellä oli vielä yksi kommando tuolla kulman takana vasemmalla todennäköisesti. Jos mä saan sen lukitettua tän näin, niin... mut sitten noi voi aktivoitua, että... ne. Eikö ne nyt ole aktiivisella? This storage area would be a logical place to find a stockpile of the virus. I don't know why it's so empty. Missä se? Okei, tulee kommando vasemmalta. Nice. Mihin se nainen meni? Se räjähti. Vai räjähtikö se? Saatto päästä karkkiin. Mä näin, kun se räjähti. Okei, sä näet, kun se räjähti. Täällä on Ambrosiaa. Upload virus schematics. Open UC chamber. 525 on koodi. Täällä on myöskin security computer tässä naapurihuoneessa. Ja upgrade kanistereita. Siitä vaan... raidaatte. Tarviks tohon sen tota robotin, joka asentaa? Joo. Täytyy etsiä jostain. Oot sä ton ensin. Ota sä vaan. Täällä on tästä tikkaa talossa. Toi on tapa päätyä niin kuin alas. Tarvitsä ensiapupakkausta? Mulla pitäisi olla. Täällä on medical bot. No sillä voi asentaa. Nainen on tossa. You should never have sent me to the police station. What did you expect? That they would arrest me? Turns out you're on your way to being one of Hong Kong's most wanted yourself. I have always been one of the most wanted. I will deal with the police in the way I deal with the slanderous press. How's that? Precisely the way I am going to deal with you. It's over. Sillä tuloin samanlainen miekka. Jaa. Nice. Ahaa, kattokaas mitä mulla on. Ei ollu lami. Nice. Nyt meillä on 2 miekkaa ryhmällä. Vai haluaks Henks tän mieltä? No joo, voihan me sitä testata. Tää on ihan raakaa voimaa.
Se vaatii vaan aika 5 paikkaa inventaariosta, mutta... No, joo, pitää tiputtaa toi... Toi... Mä voin ottaa tänne. Onkin tiputtaa ja... Mikäs koodi täällä on? Yes. Viis on itse tuho koodi. Tai joku se vastaa. Mikä? Robotteja. Oi. Viral production has been terminated. Containment protocols have sealed off the entrance. We'll have to exit through the outlet pipes and flood the chamber. Beware of biotoxin concentrations. Jaa, tää onkin... Kyllä tota ansa ei täältä pääse. Sabotilla vaan. Muistakaa tää fyysistä parantaa. Teillä on se supermiekka tunneksi. Lähin pako. Kiva dropovalta. Joo, mä kuolen. Olisi. Noin, me odotellaan täällä, että henksi tulee. Tässä on tää käytävä tähän keskelle. Saatana, mitä nyt meni? Tässä on muuten sähköä. Ei vittu, mä en niinku pääse edes tuohon. Minne? Eli missä sä oot? Mä oon tässä keskellä tätä 3D-printeriä. Tuu takaisin siihen botille, missä on, mikä parantaa, ja kato sitä eteenpäin. Alaspäin päästään. Oots täällä. Eikö mä tuun sukellaan sinne takaisin siis? Mihin pitää mennä? Toi toinen aukko. Siit. Täällä on lisää hirviöitä. Niin. Tää on miekka, miekka esille varuilta. Nyt me mennään ylös. Nyt on vesipuisto Serena kyllä. Loppuu happi äkkiä nyt, loppuu happi! Just. Missä ollaan menossa? Tuo oikeata ainakin näköjään päässyt pois. Vähän Half-Lifea. Jep. Missä se henksi on? Mä oon jossain hississä. Mä uskallan liikkua, kun... Mä en tiedä mihin leveliin. Että... Hississä. Onko siinä ovi niinku... Jos opaan sitä nappia, niin avaako se ove? Joo, mut siinä on tota semmonen joku rautaovi. Rautaovi edessä. Täällä lukee level 2. Nanotech containment lockdown door added. Mä sain jonkun nano kiinni. Joo. Mites sinne pääsee hyppäämään? Kyykky paska hyvyllä. Huoltomiehet vaan jättelee salaiseen tukikohtaan. Noni. Henksi on meidän kanssamme. Joo. No.
Eikö se tarvii varmaan kamansa? Joo, mä päädyin siihen. Okei. Tänne kanaaliin. No niin, täällähän on käytykin jo. Paikka jo. Mitäs luuttia täällä on? Tänne pääsee. Täällä on yksi arkku, aarearkku. Eli Henksille napalmiheitin ja miekka. Joo. Mä joudun heittämään mun pistoolin pois sitten näitä. Sitten taas kiusa tekis. Rottia itse asiassa. Ah. No niillä on sama ääniefekti. Henksi spavnailee kissoja taas. Aa, Henksi on nyt toinen kapinallisen näköinen. Eikö sinä oot kapinallisen näköinen. Henksi on Dentoni. Hei, täällä on paketti. Mikä ja tässä? Se löytyy pistoolin. I was looking for a way back to the market. You are American? Did they throw you in the canal? I was swimming. You should not be down there. What's that so thing like shark, but with four legs? It lives in the pipe like comes from Versalite. Is there a way back to the market from here? Joo, mä tapuas. You would have to swim. If you see other divers, stay away. Some Europeans are hunting for treasure in the tunnel that fell in. Bad man. Joko poliisi raidaan tän koko paikan? Toivottavasti ei. Kaasuryhmä tulee paikalle. Kattokas kuka täällä on. Paula. Pauli. Yeah, you? You got it pretty close. I'm in pretty bad shape. Looks like I'll be living in Hong Kong for a couple of months. Will you get better? Any permanent damage? I'll recover, but not right away. You'll be on your own for a while. I hear you've already been keeping busy. Just getting to know the locals. Turns out Versalife had a universal constructor. They were synthesizing the virus right here. Tong told me. Not a cheap gizmo. Majestic 12 sure does a lot of R&D. Every ruler needs a power base. Without the people, well, you need something to use against them. I'm going to see what Tong has to say about the schematics I recovered. Hey, do me a favor. Get better. I'm working on it. Ja tupakoitti vaan. Tong on täällä näin. Tongi. Tracer Tongi. Don't know if I care for your sense of humor. Tong that leaves a trace. The Illuminati stuff. I was risking my life in there. No joke, Mr. Ditton. They're quite real, though not as powerful as they were at the beginning of the century. I know a few of the former leaders. Like Stanton Dowd? Yes, plus Beth Duclair, Morgan Everett. Most of them in Paris, I understand. What do they have to do with Majestic 12? A question for Dowd. I will contact him in New York. Hopefully he will agree to meet you. What about a hacker named Daedalus? A mysterious but valuable informant. He sent me one of the codes I needed to find that super freighter. Perhaps your friend Alex has dealt with him more than I. A super freighter? That's enough virus to infect a continent. Your pilot is landing in the courtyard. Find out and see if he knows where the ship is going or how we can stop it. In any case, it is time you left Hong Kong. There is word of a UNATCO agent searching for you here. A German, they say. Augmented. Tell your people not to tangle with him. I'll deal with him myself. Yeah. Joo. Se on tosi hyvä väite. Jompikumpi puhuu tuolle tuon helikopterille. Nikola, tuossa kun mulla on lain toiminnan. Moota. Tong fill me in. So we have to dig up Stanton Dowd? Yeah, you know him? I heard a few things. I think Harley Philbin knows how to contact him. I always thought Philbin was pulling my leg about the Illuminati, though. I guess we'll find out when we get to New York. Let's not waste any time. Follow New York. What
toi koira hyökkää kissa. Koira hyökkää kissakin. Immersiivinen simulaatio. Oi oi. Loistavaa. We think Philbin is in the area. Tong will tell you more. Looks like UNATCO brought in a lot of armor. Be careful down there, JC. Be careful down there, JC. Let's lock and load, boys. No, mulla on aika vähän tosiaan niinku ohjuksia. Meillä on palomiekat. Onneksi. Teillä kanssa jo. Mulla on kanssa tota noin niin... yks haulikon luoti. Jaa. Crossbowissa vähän luoteja. Ja pistoluoteja 5 kappaletta. Jaha, täällä on joku fight. Keep your head down. Niitä tulee. Niin työ hyppäät. Tikkaita vaallas. Mä voisin ottaa jonkun pistoolin tai vastaavan tai rynnäkkökivääri. Sano tossa äsken, että niin kun kadut on turvallisia, mitä ne ei oikeesti ole. Ajatteko te pistää kaikki täällä hengiltä? Eikö mä etin sitä... Mikä se oli se Underworld? Taverna, missä päin se? Eiks tossa ollu niinku takaoven luona oltiin juuri? Takaa tulee! Vaan lomiakalla vaan kaikki. Niin, eli te päätitte pistää kaikki pätket hengiltä täällä. Joo. No, lähetettiin Underworldiin kyllä nyt aika monta sotilasta. Täällä on joku tyyppi. JC Denton. UNATCO's put a price on your head. What are you doing in the city? How do you know who I am? I'm an agent myself. A double agent. Which side? Yours. I report to the NSF and the Illuminati. Double agent. Harley Philbin's the name. Right, the Illuminati. I need to find one of their leaders, Stanton Dowd. A load of plague virus is on its way to New York. Virus? You mean the Great Death? What's Dowd got to do with it? The same corporation that makes Ambrosia also manufactures the virus. Quite convenient. The virus came over in a super freighter previously owned by Dowd. Yeah, most of Majestic 12 is just hand-me-downs from the Illuminati. Huh. We knew about Ambrosia, but the virus? That's news. They're infecting people on purpose, huh? I was hoping Dowd could tell me where the freighter would unload. I'll contact him. Go to the burn-up storefront of Osgood & Sons, over where the tunnels connect to the warehouse district. You know, where the NSF had the generator. I'll try to get him to meet you there. Osgood & Sons. Yeah, and JC? Be careful who you mention the Illuminati to. Like Joe Green. He's a spy for UNATCO. The reporter? Are you sure? Here's the proof. Hey, kill Green and you'll be doing all of us a favor. Uh-huh. I saw him hanging around the free clinic. Dowd doesn't like to be contacted directly. You'll have to trust me. Oh, Green. Green doesn't know who I really work for, so I managed to get him talking. Apparently, they promised Green some kind of position in Washington. Someone will meet you in the alley. Kuka se Dowd on? Ilmeisesti Illuminatiin jäsen. Olis me tavattu sitä aikaisemmin? Ei, mutta me tavataan se tota noin niin kuin Human Revolutionissa ja Mankind Dividedissa. Mm-hmm. Eli Osgood ja Sons. You out here because of martial law? I didn't know they were using Marines. Nah, UNATCO likes to work alone. Just came out to look up a girl I used to know. That girl at the table over there, Sandra Renton. FEMA gave me a pass for the curfew. What's FEMA doing handing out travel papers?
They took over the advanced submarine base where I work. I don't like being pushed off duty, but I guess a little R&R never hurt anyone. They brought in their own staff? Most of us were moved out of the main submarine hangar last night. FEMA set up a perimeter. We sure like to know what's going on in there. I would too. Maybe I'll check it out for you. You a cop? Used to be. I'll say it straight. I'm a patriot. I don't like to see one of our top secret bases commandeered, especially when the only people allowed inside are these Asian mafia types. You think you can do something about it? I can have my buddies at the front gate let you slip by. My name's Vinny. Tell them you know me. Thanks. I'll see what I can find out. Cho Green. You, sir. Are you here because of the plague? You some kind of journalist? Joe Green, full reporter, Midnight Sun. Don't expect any help from the doctors. I interviewed them myself. Poker-faced as politicians, both of them. Didn't even blink when you say the word ambrosia. Joe Green, I heard that you're a spy. A spy? For whom? I just want to hear your side of the story. You aren't a reporter at all. You work for UNATCO. You aren't a reporter at all. You aren't a reporter at all. You work for UNATCO. Guess you scooped me this time. No, no. Ei ku... Mitä? Ai sä tyrmääntynyt, vittu. Joo. Ei. Voisin vielä palotella. Voisin vielä niin, palottele sä. Tee sä saat kunnioita. No niin. No. Aha. Sä opit pistämään kissoja pöydällä. Nyt on se kissa pöydällä sitten. Useamman. Kissa on nostettu pöydälle. Ne ei osaa hypätä pois näköjään pöydällä. Ne ei osaa, niin. Damage from projectiles and bladed weapons is reduced significantly. Oo. Subdermalia pistin. No niin. Mutta mulla ei yhtään energiaa käyttää sitä. Hei, vedä. Julma vielä. Hirveä teostus. No vittu, kun ne juoksee. Aa, sä oot nyt lääkäri. Katos. Joo. Ai jaa, kun mä lääkäri, no voi paska. Joo. Mä en tiedä, minkä siinä näyttänyt mitään mallia. Se on sellainen Gordon Freemanin näköinen tyyppi. Vähän niinku. En mä halua semmonen olla. Tää on ihan tyylikäs. Siis sä näytät tota Walterilta tosta Breaking Badista. Eikö sä näytäkin vähän? On muuten. Ei joo, on muuten ihan. Ihan, ootas mä laitan kuvan tonne. No sit. Okei, okay, Osgood and Sons. Near the Tunnels leading warehouse district. Eli... Joo, toi on muuten ihan Walter White. Joo, Walter. Oi, no niin, täällä on henkilö piilossa. Etsikää. Ah! You Dowd? Kas niin. I agreed to see you because we have a mutual enemy. Why a vacant building? I thought the Illuminati were bankers, politicians. Tämä on Mr. White. Foreign relations types. We always stayed in the background, Jesse. Even when that Jesse. Was true. You all right? You're goddamn right. Caught this damn plague myself. Anyway, we never had troops like Majestic 12 or freighters full of bioweapons, if what you say is accurate. It's accurate. I just don't know where the freighter would dock. They'll want to hide it. The only facility big enough on the East Coast is the Advanced Submarine Facility at the Brooklyn Naval Shipyards. Of course. That's why FEMA took it over. They're probably storing the virus in the ship's diesel tanks. The only way to make sure... it's...
The only way to make sure it's destroyed will be to scuttle the ship. Scuttle a super freighter? It can be done. If you know where to place siis the charges. Nämä kuvakulmat muuten osoittaa näiden muniin koko ajan. Smuggler should have explosives that will work. His hideout's to the northeast of the hotel. The password is bloodshot. You sure you're all right? I'm hanging in there. If you come across some ambrosia on that ship, however... Don't worry. I'll get you some medicine. I'll give you a blueprint of the ship. The X's mark the 5 tri-hull wells. Crack those up. Reverse the bilge pumps, and the ship will split open like a banana. Tong told me he found an interesting molecular signature on the virus. A clue to who developed it. We are preparing for our operation now. You're finished. Yes. Mm-hmm. Password? Bloodshot. Yeah. Onks meillä mitään painoa? Mutta... Painoitteko no, mikä tää? En mä painanut mitään. Pitääks jonkun jäädä kyydistä pois? Kokeilepa nyt. Noin. Onnistuu se näinkin. Olut pullo kädessä. Eikö ton rotteekissa? Joo, mä spamnasin sen. Mä halusin testata syöksy ton rotan, mutta ei se ilmeisesti. Niin. Jaa. Tää on paskapeli. No niin. Ei oo immersiivinen, no niin. Tässä se nähtiin. Who the hell are you? You the smuggler? I need help. Help? I'm not in the business of helping people. You need something, speak up. I'll tell you what it costs. I've uncovered the truth about the Grey Death. It's a man-made virus and there's a load of it on a super freighter at the Brooklyn Naval Shipyard. No tall stories, just tell me what you want. Help me scuttle it. You have any extra lambs or rockets? You think you can scuttle a freighter with a lamb? A few lambs at weld points. I'll help you out. How about a rocket for a GEP gun? Usually save those for the NSF, but I'll sell it at a loss, say $2,500. You can also have a half dozen lambs for $2,400. Better buy now. I'm selling cheap only because a lot of people could die. I'll take the GEP ammo for $2,500. You want to be about 30 yards back when one of these babies goes off. Hey, I'm starting to get nervous about this. What you're about to do is going to turn some heads. I don't want any trouble from the authorities. Okay, täällä on kaksi vaihtoehtoa. Relax, no one followed me. Actually, UNATCO is planning an operation of some kind. You want to get out of Hell's Kitchen after I leave. Kumpi otetaan? Joo. Mun puolesta se UNATCO is. Niin, että varoitetaan tätä. Joo. Actually, UNATCO is planning an operation of some kind. You might want to get out of Hell's Kitchen after I leave. What kind of operation? A manhunt, for me. I don't think you want to get caught in the middle. Thanks for the warning. Come on, let's wrap this up. Mitä? Mitä? Mitä toi? Mitä toi Nikola? Miten sä teit toi? Mikä tää? Mikä? Mitä ihmettä? Mitä sä oot tommosessa hyvä? Asennossa. Se niinku missä asennossa? Se niinku kattoo, no ota taas kuva. Noniin. Aaaa, Walton Simons, päpäis. Tyylikäs. Alright. Kuka se Daedalussi on sitten? Otetaan arvauksia vastaan. Henksi, mitä sä luvittelet, kuka se on? Jaa.
Vaikea sanoa. Vaikea sanoa. Se on Paul Denton. Mitä jos se on se... Kun on deep cover. Jos se onkin se tota... Se avustaja, se silmänlasipäinen nörtti. Niinkä... Yksi periaatteessa... Alex Jacobson. Niin. No se väitti, että se on vaan kuullut siitä. Niin. Let's go. Tai sit se on Edward Snowden. Ollaanko me ready? Ollaan ready. Joo. I'm ready. Joo. Jopas tässä tuli kyllä katutaistelua. Ja sillä niinku jouduttiin ihan kiitettävästi mättämään kyllä tässä jaksossa. Jep. No niin, tähän on itse asiassa hyvä päättää. I've dropped you in an abandoned lot next to the base. There should be an old grate on the wall that you can gain entry through. I've got to get out of here before the sentries get suspicious. Ai niin. Eli laivasto tuli kohtaan pitäisi seuraavaksi hiippailla.